Moi. Tässä on mun kamera, siis uusi kamera. Se on tällainen pieni, mutta tosi hyvä ja kestävä, kun siellä laittaa noin suojakuoret. Sitten mä teen nyt ehkä enemmän pyöräilystä videoa. Ja niissä saattaa esiintyä mun kavereita toisesta päästä maailmaa. Niin, älkää välittäkö. Ja tilatkaa ja tykätkää. Sori, tullut kummiskaan videoita pitkään aikaan. Niin mä julkaisen ja teen niitä ensi viikonloppuna. Ja niin. Ja sitten niitä tulee ehkä silloin, ehkä 5 ainakin pitäisi tulla. Moikka! Tää oli tässä.